sä menit? Kristo, missä se on? Onko se karannut? Mun on pakko lähteä etsiin sitä. Ande, tiedätkö mihin Kristo meni? Hitsit, missä Kristo voi mennä? Se vaan hävis. Kristo! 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 Kristo, missä sä oot? Mä oon kävellyt jo ikuisuuden. Hei, nyt mä tiedän. Mä kiipeän tonne puuhun ja katon sieltä. No, mä vihaan kiipeämistä, nyt ei oo vaihtoehtoja. Onneksi täältä näkyy koko metsän ylittä. Okei, mä en näe tästä vielä. Mä kiipeän vähän ylemmäs vielä. Nyt on pelottavaa jo. Täällä mun on kyllä jo pakko nähdä. Hei, mutta mikä toi musta plöntti tuolla puskassa on? Eikö mä kävellyt jo siitä ohi? Kun mä olisin varmaan huomannut, jos se olisi ollut siellä. Hei, täältä näkyy tonne tallille asti. Apua! Mä en pysty liikkumaan. Kristo. Missä sä oot ollut? Mä olin katsomassa tuon puu päälläkin, että missä sä oot. Ja sitten mä tipuin ja nyt mun kädet on ihan verillä. No, mut ei voi mitään. Mun on pakko viedä sut kotiin. Mistä mä tulin? En mä muista enää. Täällä alkaa tulee pimeä. Meidän pitää jäädä tänne mettään yöksi. Hyvää yötä, Kristo. No niin, ja sitten kohti tallia. Tää on mettikkäpuska. Liiku. Apua! Mitä nyt? And got so far, but in the end, it doesn't